Ja illan ensimmäisenä ottelun ammattirisäännön Jussi Lehto vastaan Antti Teräs. Ja ottelu käydään 77,1 kilon sarjassa. Tämän ottelun suunniteltu kesto on 3 kertaa 3 minuuttia. Siniseen kulmaan kutsuttava ottelija tulee Turusta. Hän edustaa Sankukaita. Tämä 180-senttinen 33-vuotias ottelija painoi eilisessä tämän päivän punnituksessa 76 kiloa 400 grammaa. Ennen tätä iltaa hän on otellut 3 kertaa. Hänellä on tilillään 2 voittoa, 1 tappio. Hänen fighting stylinsa on vapaa ottelu, hänen mottonsa on kesää kohti. Hyvät naiset ja herrat, siniseen kulmaan Antti Teräs! Elikkä sinisen kulman ottelija Antti Teräs, joka edustaa Turun Sankukaita. Hän on iältään varsin kokenut 33-vuotias kaveri kyseessä ja minun tilastoihin on eksynyt lista amatööriottelusta, josta 2 voittoa, 1 tappio. Eli ensimmäiset 3 ottelua tosin käydään amatöörisäännöin ja niissä on vähän suojaa sitten enemmän kuin ammattilaisotteluissa ja jalkasuojat ja jalkasuojat jalassa ja polvet päähän ja kyynärpäälyönnit kielletty. Mattolyöminen on sallittu. Siellä vielä ennen kehään astumista niin riisutaan teepaita päältä ja laitetaan hammassuojat suuhun, laitetaan vaseliinit kasvoihin. Tarkistetaan, että otteluhanskat ja teippaukset on vielä kunnossa ja kaikki tarvittavat asiat on viimeisen päälle ja ollaan valmiita astumaan sitten häkkiin. Näin, sinisen kulman ottelija Antti Teräs, Turun Sankukai. Eurasta. Hänen seuraansa on Eura Fright Brothers. Tämä 183 senttiä pitkä 29-vuotias ottelija painoi punnituksessa 76 kiloa 700 grammaa. Hänen kamppailulajitaustansa on nyrkkeily. Ennen tätä iltaa hänellä on 2 ottelua, joista 2 voittoa. Hänen mottonsa on periksi ei anneta. Saavutuksikseen hän mainitsee saaneensa piparia jo ala-asteella. Minä en tiedä, onko se saavutus. Minun mielestä se on rikospoliisijuttu. Hyvät naiset ja herrat, punaiseen kulmaan Eura Jussi Lehto! Ja sieltä saapuu punaisen kulman ottelija Jussi Lehto, joka edustaa Eura Fight Brothersia. Jussin ottelurekordi on 2 ottelua ja 2 voittoa. Taustakseen kertoi nyrkkeilyn. Siinä vielä viimeiset tsemppaukset omalta taustajoukolta ja samanlainen tarkistus tässä. Laitetaan vaseliinit kasvoihin ja jonka jälkeen tuomari tarkistaa, että mitään liukasteita ei ole käytetty ja laitettu vartaloon ja käydään hanskat ja alasuojat ja hammassuojat läpi ja ne on kaikki kunnossa ja sen jälkeen ottelija on valmis siirtymään häkin puolelle.
No niin, Turussa kaikki rupeaa olemaan valmista ja ensimmäinen ottelu on käynnistymässä. Kyseessä on siis Fight Night Finland 14 ammattilaisvapaaotteluilta, josta ensimmäiset 3 ottelua käydään amatöörisäännöin. Kehässä punaisessa kulmassa Jussi Lehto ja sinisessä kulmassa Antti Teräs. Siinä aika varovaista alkua. Vähän mittailla etäisyyttä. Antti Teräs lähtee hakemaan alapotkuja ja Jussi Lehto pyrkii lyömään pitkää takakättä. Jussi Lehto tässä selkeästi pyrkii nyrkeillä pitää etäisyyden vähän kauempana ja Antti sitten taas vähän kovempaa tulee lyömään lähelle ja vähän vahvemmilla koukuilla, että aika semmoista sanotaan, että aika rauhallisesti on alkanut, muutamia villejä hyökkäyksiä, mutta pyritty vielä aika pitkälti nyrkein selvittelemään tätä ottelua, että ei tässä no siinä Antti edelleen jatkaa sitä omaa oikean jalan alapotkuun, mikä osuu tuohon Jussin vasemman jalan ulkoreiteen. Antti rupeaa siinä pikkuhiljaa saamaan myös vähän jyvälle, pääsee tuosta alapotkusta ja lyö omaa takakättä selkeästi sieltä joka kerta nyt vastaan. Ja Antti edelleen keskittyy potkuihin. Nyt Jussi löysi muutamalla hyvällä suoralla Teräksen pään ja siinä osui hieno kova lyönti sinne päähän ja lähtee hakemaan heti kravattikuristusta ja siitä nyt on lähellä, katsotaan tuleeko. Ja sieltä tuli kuristus. Jussi Lehto Eurofight Brothersissa kuristaa Antti Teräksen ensimmäisessä erässä lyöntisarjan päätteeksi, hakee kravatista ottelun mattoon ja siitä kuristuksen paikalleen ja Antti Teräs on pakotettu taputtamaan. No hieno takakäden uppari, mikä tiputtaa Antin tonne mattoon ja siitä heti perään kravaatti kiinni ja Anaconda kuristuksella sitten. Katsotaan hidastuksella, että oli Anaconda vai Darce. Otetaan ja siinä näkee hidastuksesta kuinka on hyvin kireellä eikä sitten Antti enää päässyt sitä pakenemaan. Ja otteluvoittaja Jussi Lehto, punainen kulma Anaconda kuristuksella. Siellä Jussi Lehto vielä poseeraa kameralle ja hieno pokaalin kanssa ja kiittää yleisöä ja tuomareita ja pääsee sitten tyytyväisenä pukusuojaa jäädyttelemään.